Baby, we'll be together when you come over. Yeah, I need you to get you a ticket and I'll make you fly over. You won't make it through. I need some love to get a little bit sober. Won't say goodbye. You won't regret when you're a little bit older. Cause whenever, wherever, we're meant to be together. I'll be there, but you'll be near. And that's the deal, my dear. We're over, you're under. You never have to wonder. You can always play by ear. And that's the deal, my dear. Good morning, fuckers and fucking fuckers. This is fucking White Gone. Yeah, boy. Yeah, fucking yeah, hell yeah, fuck hell yeah. Okay. Joo, se olisi kello, klokkan, vähän vaille 10. Ja chillee. Tänään olisi lepopäivä. Tänään parahti dietti käyntiin. Piti parahtaa eilen käyntiin, mutta kävikin sitten niin, että nukahdin tankatessa ja jatkoin tankkauksen eilisellä loppuun. Minähän jätä mitään puolitiehen, jos jonkun aloitan ennen teilistä, mutta en nykyään enää. Viime yönä tuli nukuttua aika heikosti. Mainitsinkin jollain videolla, että tässä nykyisessä asunnossa, missä asun, niin täällä oikeasti kummittelee. Siis oikeasti kummittelee. Mä en tiedä, onko tää kämppää kuollut joku vai mikä helvetti täällä on. Mutta mä viime yönä heräsin 23 siihen, kun joku olisi läiväyttänyt mua takaraivoa vittu avokämmenellä. Ja ei paljon tehnyt mieli nukkua sen jälkeen. Ja muutenkin täällä on nyt ollut viime aikoina semmoista, että niinku, kun mä esimerkiksi löydän sohvalla tai istun ja luen vaikka kirjaa tai lärään puhelin tai mitä vaan ja hengitän ja mä kuulen oman hengityksen, niin kuulostaa siltä, että se hengitys kuuluu tuplasti kovemmin, että ihan kuin joku yrittäisi matkia mun hengitystä. Sama viime yönä sen 24 jälkeen mä nukahdin, niin uudelleen, vaikka ei tehnyt mieli nukkuu, mutta mä nukahdin, mä olin niin helvetin väsynyt, niin mä kuulin mun unen läpi, normaalisti kun mä kuulen mun unen läpi kuorsauksen, niin mä kuulen sen tosi selkeästi ja mä tunnen sen, kun mä kuorsaan. Nyt tuntui siltä, että mä en edes kuorsannut pahemmin, vaan oikeasti kuulosti sen, kun mun selän takana olisi kuorsannut joku vitun demoni, vittu, siis se oli ihan hirveän kuulosta. Mä en yleensä tämmöisistä niin kummitusjutuista, niin mua ei kiinnosta vittuukaan ne, niin kuin, tai siis silleen, että mä en ole tällaisista asioista hengimaailman asioista, mä en ole ikinä skeptinen millään tavalla, että mä uskon niihin juttuihin, mutta yleensä mä oon tällaisista jutuista, mä oon silleen, ui jumma, vähän siisti, mutta jos mua oikeasti alkaa niin kuin häiritsee vitusti tolleen, että sä et saa yöaikana nukkuu, niin kyllä se alkaa pikkuhiljaa niin kuin vituttaa, että niin kuin, et jos möykerä unia häiritään, niin on se nyt saatana ja kumma juttu. Vissistä tuli tilattua, tossa tuli mieleen vaihtaa asioista muihin juttuihin, niin Vissistä tuli tilattua aika paljon kaikennäköisiä koruja, älykelloa, kaikkea muuta, niin ihmeellisesti tippui jo postissa, että pikkuhiljaa tullut, että Mitäs muuta? Dietti tosiaan päätin, että aloitan noin ehkä 3200 kalorilla. Ja tiputan sen sinne parhaimmillaan 2200. Mä oikeesti vedän itteni niinku rib edge. Haluan olla yhtä kireäs kunnossa kuin joskus kisakaudella 2016. En ehkä niin pienenä, puhutaan jostain 100 kilosta
95 kilosta. Eli noin 7 kiloa isompana ainakin. Lähtöpaino 113. Itse asiassa taitaa olla jopa 114. Eli kun kävin puntarilla, niin paino oli 114 kiloa. En tänään puntaroinut itseäni. Paljon oli paino. Ja silleen. On pitkästä aikaa saanut katsottua leffojakin. Katoin ihan törkeän hyvän leffan. En tiedä ketkä on katsonut sarjaa Netflix Teen Wolfi. Teen Wolfi näyttelijän kaveri Stylesi. Mä en tiedä näyttelijän nimeä, mutta kumminkin niin hän on ruvunut tekemään ihan saakeli hyviä leffoja. Maze Runnerit, labyrinttileffat, helvetin hyviä. Ja nyt mä katoin häneltä Michael Keatonin näyttelemänä American Assassin. Ihan saatana hyvä leffa. Ja sit mä katoin, mikäs muu elokuva oli? Check this out. Mikä oli muu leffa. Ja parasta, mikä on jatkunut HBOlla, niin Snowfall. Poof! Se on samanlainen vähän kuin toi Breaking Bad, mutta kertoo enemmän sellaisista slummeista meksikaana niinku porukasta ja FBIsta ja niin edelleen, vai CIAsta, välittää kokaiinia ja kaikkea muuta. Ihan helvetin hyvä. Mikäs se leffan nimi oli? Antonio Banderas. Voisko se nyt löytyä? Kastos. Pää. Antonio Banderaksen leffo. Acts of Winnegans. Joo, se leffa. Helvetin hyvä. Sitten pleikkarille oli tullut ilmaispelejä. Kattelin tossa, että oli tullut Hear the Lie, ilmeisesti joku kyttäpeli. Pitäisi pystyä vaan pelaamaan ilmeisesti PS, niin kuin tuolla VR:llä, mutta sitä pystyy pelaamaan normaalistikin ilman VR:ää. Koska minulla ei ole VR:ää, en ole sitä hankkinut. Mutta nyt se olisi kyllä siisti hankki, koska sieltä tulee Resident Evil 2. Se on pakko. Resident Evil 1 oli vittu, se oli timanttia. Ja lisäosa siihen. Sitten on tullut tämä puhelin Play Link-peli Knowledge is Power, eli vähän samantapainen kuin vanhat bassit, eli tietovisailupelit. Ihan törkeä hyvä varmasti, mutta tyhmää, kun pystyy vaan pelaamaan 4 pelaajalla, eli et pysty pelaamaan yksin pelillä. Sitten tuli vähän niin kuin perjantai 13. päivän tyyppinen, siihen on tehtykin niitä niin kuin osia, että on tehty Freddyn tarinaa ja on tehty Friday 13. Ja sitten on tehty, mitäs muita siellä on, Texasin moottorisahamurhaaja ja muuta. Ja on tehty tästä Dead by Daylight. Mut joo, siinähän ne oli jo viime pelejä, mitä sai, niin latasin vain ton
poistinkin muut, niin latasin vain Heavy Rainin. Koska aikoinaan pelasin pelin Breaker 3 läpi ja peli päättyi ihan paskasti, niin haluan päättää sen pelin silleen kivasti. Joo. Tein tuossa viime yönä musiikkisalotuksiakin. Aika lailla tunteiluun. Tein ensimmäiset sanotukset tyttöystävälläni, naiselleni. En ole ikinä tehnyt biisin sanotuksia kellekään naiselle. Ja oli kyllä niin tuntekkaat sanotukset, että meinasi tulla itsellä tippalenssiä, kun luki sen tekstin. Et kyllä niinku tullut noin tunteeltuun hempeiltyä ikinä. Kai minussa jokin lempeä puoli on. Se mun pitää sanoa, että ketkä YouTubetatte, mä en sano tätä nyt millään pahalla, vaan mä sanon tätä hyvällä, niin te, jotka YouTubetatte, älkää please matkiko mua. Siis mulla on ihan fine niinku tuolla maailmalla vittu vaikka huutari sitten miljoona kertaa yeah boyt ja hello everybody, good morning, vittu say hello, vittu bla bla bla, poof pauf, hyvät paineet vai have ja kaikki niinku nyt meni patajumi ja muuta. Ne on mulle ok, mut älkää please käyttäkö niitä videoilla, koska ne on mun juttuja. Älkää kopioiko, keksikää se oma juttu. Niinku, tässä on nyt nimeen mainitsematon henkilö, joka kuvaa joka kerta oman videonsa. Hän matkii mua ihan täysin ja se on vähän tietyllä tavalla vähän ärsyttävää. Siis mä ymmärrän, jos fanittaa, mutta kun se ei ole sua. Se on mua, sä matkit mua. You know, fuck yeah boy. Mut joo. Tämä sanoin ihan hyvällä. En millään pahalla. Se on hienoa, että fanittaa, niin kuuluu fanittaakin ja kuuluu saada inspiraatiota niin kuin muista. Mä oon saanut inspiraatio kaikista niin kuin videoiden teosta, niin tietyiltä tunnetuilta YouTubettajilta. Mä oon saanut treenivideoihin inspiraatio just tyyli ja muihin noihin tiettyihin videoihin. Mä oon saanut inspiraatio Pika Nyssälältä, että se on jotenkin vaan sen se sen tyyli, miten hän puhuu ja tälleen näin, niin se on hyvä fiilis. Ja muutenkin, ketä näitä nyt on. Mut joo, eipä mulla muuta. See you later. Mä lähden pyykkitupaan hakee mun kalsarit sieltä koneesta kuivumaan. Pääsee joskus hikoilemaan taas uudelleen jonnekin reenien pari tai joihinkin muihin hommiin. Yeah boy! Siikaillaan. See you later. Alligator. A peace. Motherfucking cheese.